jotain vikaa kuitenkin on. Jos ei ole, niin etsitään ja keksii. Meillä saisi olla päällä. Kerran vielä, jos se näyttää sinulle. Se tehdään, niin josko mä sitten osaan. Meinaiko niinku määrättää kautta? Kaar. Niin, no mulla roikkuu voi vähän semmonen parkisfiilis, kun eilen Tää on sen verran paksu ja pehmeitä, ettei tää pystytä. mä en oo saksinut tästä. Hirva jos. Mitä? Mirva saksinut sun koiras? No niin, ilmankos meni pilalle. Niin on, Miro maksaa. Ei kun kyllä mä sanoisin, että Minna maksaa kuitenkin kaikki, että täysin ulkopuolella. Niin on. Niin, no kyllä se oikeastaan. Mutta oikeestihan se on minä, joka maksaa. Niin, no sä sit viime kädessä. Niin, mä maksan sitten Minnalle. Desvastuullisesti. Niin. Mitä ihme nöyttää? Kurotaan silmä. Darling, mitä ihmettä sinä täällä teet? Ilakoirien erva. Saa tulla täällä. Kato, me ollaan. Ei, kato, mä oon katsottu tää kittilitoimikunnassa. Mä olen Niisi. Vie pääs. No ei ne pysy saatana tällä kertaa. No mut jotain hauskaa. Leikkii normaalistikin koko ajan yhdessä. Mä joudun laittaa niille tavan pannat ja hinnat. En mä pidä näitä. Niin täällä. Se on sitten sama ruokavoittaja, mutta otetaan vielä tonne nostava edelleen ja sitten. Olisiko sillä just se kolmannenkin? Puhunen, se on Jyri. No, okei. Elikkä tässä on järjestys 2-1 on. Ykkönen tää koira saa. S on myöskin ja paras järjestys kilpailuun, ole hyvä. Ja numero 20 on taas. Ja tosta on 20. Hei! Nää roidat täällä. Tollaik sä puhut hienoista palkinnoista. Otetaan, mä voin ottaa hänen arvoa. Nää kanneet.